puheenjohtaja, hyvät Lape-päivien erittäin runsaslukuiset osan ottajat. Kiitos kutsusta jälleen kertomaan tilanteesta, jossa ollaan tämän yhdyspintoja, kunta-maakunta ja vähän muitakin yhdyspintoja koskevan selvitystyön osalta. Ollaan tosiaan siinä vaiheessa, että me ollaan viime syksy tehty aika intensiivisesti töitä tässä 4 selvityshenkilön kokoonpanossa taustavoimia kaikkia hyödyntäen, ja nyt sitten keskiviikkona näihin varsinaisiin esityksiin ja tämän selvityksen lopputuloksiin päästään käsiksi, mutta käyn tässä läpi, voisi sanoa, niitä keskeisiä kysymyksen asetteluja ja myöskin sitten ratkaisuaihioita, joita me ollaan tässä työn kuluessa löydetty. Tämä lähtökohta ja taustahan on teille tietenkin alan huippu ammattilaisina varmasti tuttu ja hahmottuu hyvin. Eli kun ollaan tekemässä sote- ja maakuntauudistusta, niin se muuttaa tietysti merkittävästi kunnan roolia, luo maakunnat monialaisina kansanvaltaisina toimijoina, ja sitten se muuttaa tietysti myös valtion roolia paljon, sitä, miten eri ministeriöt ja muut toimijat tässä kansallisesti operoivat. Tämä yhdyspintanäkökulma tietenkin korostuu nyt tässä kunta-maakuntasuhteessa. Se on kaikissa tehtävissä olennainen, että lähtien terveyden ja hyvinvoinnin edistämisestä, elinkeinoasioista, työllisyydestä, maankäytöstä, liikkumisesta, kaavoituksesta, niin poispäin. Kaikissa tarvitaan sekä kuntien että maakuntien niin kuin mieluiten yhdensuuntaista toimintaa. Kaikissa on jonkinlaista yhdyspintaa, rajapintaa olemassa näiden kahden kesken. Nyt se, että kun maailmaa katsotaan, niin kuin tässä selvityksessä on katsottu lasten, nuorten ja perheiden näkökulmasta, niin tämä korostuu. Se on niin kuin kriittisin tässä siitä syystä, että näissä Lape-palveluissa niin ne niin kuin universaalit palvelut varhaiskasvatuksessa, opetuksessa, koulutuksessa, laajemmin nuorisotoimessa, vapaa-aikatoimessa ynnä muussa on kuntien vastuulla keskeisesti jatkossakin. Ja sitten sote-palveluissa, niin kuin hyvin tiedetään, järjestämisen ja rahoittamisen vastuun kantaa tässä maakunta. Ja tämän takia se, että jotta vältetään välinputoamisia, päästään mieluiten tietenkin parempaan tilanteeseen kuin missä nyt ollaan, niin tämä kunnan, maakunnan, yhdyspinnan niin kuin haltuunottaminen on tässä aivan ratkaisevan tärkeää. Nyt on vaikea sanoa, että syntyykö tässä lisää yhdyspintoja vai poistuuko niitä. Tosi vaikea sanoa. Me on näitä yhdyspintoja tässä räknäilty ja tunnistettu, ja se on aika mutkikas suo. En mä pysty sanomaan, syntyykö sitä enemmän vai poistuuko entisiä, mutta se on selvää, että niiden luonne muuttuu. Että itsehallinnon maakunta on erityyppinen toimija, ja se vaatii niin kuin erilaisia lääkkeitä kunnan, maakunnan yhteistoiminnan synnyttäminen kuin tässä nykyisessä kuntien yhteistyössä tai kuntayhtymäsuhteessa, johon sitten kytkeytyy tietenkin järjestöjä, seurakuntia ynnä muita tällä hetkellä ja jatkossakin. Tiedetään myös se, että eihän tämä nykytilanne mikään ideaali ole. Kuntien, hallintokuntien välillä on monenlaista jännitettä, niin kuin tiedätte, tiedonkulussa, johtamisessa ynnä muussa, että ei voi lähteä siitä, että puretaan jotain ideaalia nykytilannetta, mutta se on selvää, että tulee muutos, ja mitä pidemmälle me tätä selvitystyötä tässä on tehty ja tätä asiaa pyöritelty, niin ollaan tultu siihen tulokseen, että tämä on kuitenkin ensisijaisesti mahdollisuus tämä uudistus. Siltä kannalta, että nyt kaikki toimijat, organisaatiot, mutta myöskin yksittäiset ammattilaiset joutuu tulemaan pois olemassa olevista poteroista ja lokeroista, jos semmoisia on. Kaikki joutuu hieman epämukavuusalueessa, koskee ihan kaikkia toimijoita kunnissa, myös valtiolla, myös siellä toimivia ihmisiä ja sitten tässä rakentuviin maakuntiin siirtyvää porukka. Ja se, että on tämmöinen epäjatkuvuustilanne kaikille tasapuolisesti tietynlainen, se tietenkin mahdollistaa sen, että jos asiat hoituvat ja toimitaan viisaasti, niin sitten tavallaan ne uudet toimintamallit voivat olla lapsi, nuori ja perhe lähtöisempiä. Tuo Arto Haveri, joka on Tampereen yliopiston kunta
kunnallispolitiikan ja johtamisenkin professoreita sanoi hyvin, että kun eletään tämmöisessä systeemisessä kokonaisuudessa, jossa kaikkien toimijoiden päätökset vaikuttavat heti toisiin, niin kuin nämä lastenuoten perheiden palvelut on jo nyt sellaisia ja on jatkossakin, niin ainoa tapa hallita näitä yhdyspintoja tämän tyyppisessä maailmassa integroidusti on se, että pidetään se fokus siinä asiakkaassa ja siinä lapsessa ja nuoressa ja perheessä. Jos siinä onnistutaan, niin silloin on itse ihan sama, että mitä siellä käyntikortissa sillä ammattilaisella lukee työnantajan mielessä tai siellä palkkakuitissa. Jos se fokus siinä työssä ja tekemisessä yhteistyössä pysyy siinä lapsen, nuoren ja perheen tarpeissa ja tilanteissa ja niihin vastaamissa, eikä mietitä sitä, että kelle tämä nyt ensisijaisesti kuuluu ja kuka tämän laskun maksaa ja näin poispäin. Ja tämä on tavallaan ehkä se ydin, että ihan perusasia oikeastaan on palattu aivan perusasiaan, mistä koko LAPE-kärkihanke on lähtenyt, minkä ympärillä te työskentelette etulinjassa päivittäin. Oikeastaan tämänkin niin kuin tämän ison hahmotuksen jälkeen, niin tähän tässä niin kuin vaan päätyy yhä uudelleen ja uudelleen. Tosiaan Olli-Pekka Heinonen on ollut puheenjohtajana tässä selvitysryhmässä, Anna-Kaisa Ikonen ja sitten Matti Kaivossa ja mun lisäksi on tässä tätä ollut tekemässä. Taustaryhmänä Marja-Kaisa Aulan johdolla on toiminut taustaryhmä, missä on keskeiset kansliapäälliköt Terhi Päivärinta Kuntaliitosta ollut myöskin. Ja sitten on ollut sihteeristö, erittäin asiantunteva ja monialainen, joka ennen muuta on antanut ison panoksen tähän yhdyspintojen varsinaisen selvitystyöhön niin kuin läpikäymiseen tässä matkan varrella. Tosiaan meillä on ollut kaksiosainen tämä työ. Me on yhtäältä tunnistettu ennen kaikkea nyt tämän uudistuksen myötä syntyviä yhdyspinta-asioita lasten, nuorten ja perheiden palveluista lähtien kunnan ja maakunnan kesken, mutta sitten myöskin muita yhdyspintateemoja on käyty läpi. Sitten on pyritty tältä pohjalta tekemään ehdotuksia siitä, että millä tavalla näitä yhdyspintoja voitaisiin haltuun ottaa. Myöskin haettu erilaisia toimivia johtamisen malleja, verkostoivan johtamisen malleja, niin kuin toimeksiannossa lukee nyt se, että tästä kuntayhtymäasetelmasta vaikkapa siirrytään tähän kuntien ja maakuntien yhteistyöhön. Sehän ei tarkoita, että ne toimintamuodot ja mallit, mitä Eksotessa tai Siusotessa tai kuntien kaupunkien sisällä on kehitetty, ettäkö niitä ei voitaisiin hyödyntää. Niitä nimenomaan voidaan hyödyntää, niistä voidaan oppia, niitä voidaan soveltaa ja muokata tähän uuteen asetelmaan myöskin sitten hyvin toimiviksi. Me tehtiin väliraportti lokakuussa nimenomaan niin, että kartoitettiin näitä yhdyspintiä ja nyt sitten on tähän loppuraporttiin vuoden loppuun mennessä pääosin valmistuneeseen ollaan sitten tehty, voisi sanoa, niin kuin johtopäätöksiä ja sitten nimenomaan näitä ehdotuksia, joita tässä tarvitaan. Ehdotuksia muistaakseni tulee olemaan vajaat 40 kappaletta kaiken kaikkiaan. Tässä matkan varrella on pyritty toimimaan mahdollisimman vuorovaikutteisesti niin, että on tehty erilaisia kyselyitä, muun muassa teille, jotka olitte siellä syksyn LAPE-päivillä, niin tehtiin kysely. Kiitos vastauksista muuten siihen kaikki, jotka vastasivat, käytiin se aika huolellisesti läpi. Sieltä tuli erittäin hyviä näkökohtia meille. On tehty myöskin muun muassa sote- ja tuonne muutosjohtajille kysely. Mä käyn sitä hieman tarkemmin tuossa myöskin läpi. Erilaisia muita kyselyitä on tehty. Sitten tietenkin me on yritetty kuulla laajasti tässä nyt eri tahoja, järjestökenttää, ministeriöitä, lapsiasiainvaltuutettua, myöskin johtamisen ammattilaisia ja tutkijoita on kuultu. Sitten on ihan keskeistä se, että tämäkin on sellainen asia, että tärkeää ei ole vain päämäärä, vaan myös tämä liike, eli se, että jo se, että tätä asiaa selvitetään, näistä keskustellaan, yhdyspinta-asioihin kiinnitetään huomioon, jo se on samalla toimeenpanoa tämmöisessä asiassa, jossa tämä kulttuurinen asennoitumisen merkitys on aivan olennainen. Sen takia me on pyritty käymään vuoropuhelua tosiaan näiden muutosjohtajien kanssa ja sitten ennen kaikkea myös kuntapuolen ja kuntien sivistystoimen johtajien kanssa muun muassa, jotka toimijat on tässä jatkoa ajatellen ja onnistumista ajatellen tietysti hyvin keskeisiä. Näiden yhdyspintojen tarkastelussa niin näitä on peilattu monesta kulmasta. Yksi on tietenkin se, että on tavallaan kuljettu sen lapsen niin kuin kehityskaarta ja polkua, lapsen
nuoren perheen näkökulmasta niin, että on pyritty tunnistamaan niitä epäjatkuvuus- ja siirtymävaiheita neuvolasta varhaiskasvatukseen liittyen esiopetukseen, perusopetukseen, jatkokoulutukseen, ammatilliseen koulutukseen. Käyty niin kuin sitä läpi, mitä siinä tapahtuu, mitä riskit, mitä muutoksia siinä syntyy yhdyspintojen kannalta. Sitten tietenkin keskeistä on tämä, että on käyty läpi näitä voisi sanoa ydinpalveluita, kunnan ja maakunnan järjestämis- ja rahoitusvastuulle tulevia palvelukokonaisuuksia ja niiden yhdyspintakysymyksiä, joissa tietenkin voi sanoa, että ehkä se yksi kriittisimmistä liittyy tähän opiskeluhuollon kokonaisuuteen tietenkin yhdyspintanäkökulmastakin, jossa tietenkin opetuspuoli, kuraattorit, psykologit on kuntien vastuun piirissä ja sitten toisaalta kouluterveydenhuolto ja oppilasterveydenhuolto kokonaisuudessaan on sitten maakuntien järjestämisen piirissä. Tämä aiheuttaa jo sinällään monenlaista sopimista ja miettimistä tässä jatkossa. Aivan samalla tavalla tämä neuvolan varhaiskasvatuksen yhteys esimerkiksi on sen tyyppinen joka tässä niin kuin palvelujen näkökulmasta nousee esille. Tai se, miten peruskoulun päättäneet ja sitten varttuneemmat ja nuorten osalta, miten esimerkiksi tämä ohjaamotoiminnot pystytään järjestämään ja saamaan sitä elämänhallinnan ja opetuksen, koulutusmahdollisuuksien, työllistymisen mahdollisuuksien niin kuin tukea ja näin poispäin. Tämä on yksi iso yhdyspintojen alue. Sitten myös se kysymys, että tietenkin on aina, että mitä enemmän tarvitaan tukea terveyteen tai sosiaalipalveluihin liittyen ja niin poispäin, niin sitä enemmän tulee niitä yhdyspinta-asetelmia, sitä enemmän tulee paineita erilaisten tietojärjestelmille tai moniammatillisille toimintamalleille ja näin poispäin, koska se vaativampi tuki sitten on joko maakunnan tai sitten maakuntien yhteistoiminnankin piirissä, riippuen siitä, mistä sitten siinä on kysymys. Kunta-maakunta-suhdetta on sitten myöskin tämän järjestämisen ja tuottamisen näkökulmasta pyritty tarkastelemaan aina näitä yhdyspintoja, mukaan lukien nämä taloudelliset kannustimet, mitä tässä on. Sitten tosiaan tämä ohjaus valtakunnallisesti, mitä siinä tapahtuu, mitä muutoksia siinä tapahtuu. Ja voisi sanoa, että kaikilla tasoilla niin tämä tiedon tuotannon ja tiedon hyödyntämisen merkitys korostuu hyvin paljon, samoin kuin tämä osaamiseen liittyvät kysymykset sitten jatkossa. No tässä otin ihan pari kuvaa tästä maakuntien muutosjohtajille tehdystä kyselystä. Tämä on toivottavasti jo ja onkin varmasti vanhentunutta tietoa. Tilanne on varmasti tästä parantunut, kun tämä siis viime syksynä tehtiin, mutta tähän viittaa vähän siihen, että maakuntien valmistelu- ja suunnittelussa ei kovin paljon kuntien sivistystoimen tai LAPE-palveluissa toimivat niin kuin osaajat ole kuitenkaan mukana olleet. Se on tämä lähtötilanne ollut varmaan myös yksi tämän selvityksen lähtötilanne, että saada tätä niin kuin, tähän muutosta ja tätä herättelyä aikaan, että ei voida kokea niin, että iso uudistus ei juurikaan koske sivistystoimia ja kuntiin ikään kuin jääviä tehtäviä, kun se nimenomaisesti koskee tämän yhdyspinnan kautta mitä suurimmassa määrin niitä, kun asiaa tarkastellaan lasten, nuorten ja perheiden kannalta. Myös on tietenkin selvää, että tämä uuden maakunnan niin kuin hallintomalli erilaisten muodostaminenhan on vasta työn alla, sekä tämä toimielinrakenne luottamushenkilöiden suhteen, että sitten myöskin muu johtamismalli. Mutta ehkä se, mihin me on haluttu tässä, mitä on haluttu painottaa ja mitä myös tällä kyselyllä herätellä oikeastaan on tämä kysymys 10. Me nimenomaan kysyttiin sitä, että on aivan keskeinen, että onko siinä maakunnan uudistuksen valmistelu niin kuin ylimmässä päättävässä elimessä, joka siellä, tai linjaavassa seurantaryhmässä, tai mikä se nimi sitten kussakin maakunnassa on, missä istuu myöskin paljon luottamushenkilöpäätteet. Onko tämä LAPE-yhdyspinta näkökulma kunnan ja maakunnan suhde siinä pöydässä? Et se on aivan ratkaisevaa, että se on siinä pöydässä. Ei riitä se, että se on asiaan vihkiytyneiden, työnsä puolesta vihkiytyneiden pohdinnassa. Se on välttämätöntä, että se on näin, mutta vielä tärkeämpää ja yhtä tärkeää on tämän yhdyspinnan rakentumisen kannalta on se, että niissä päättävissä ylimmissä pöydissä, jos näin voi sanoa, myöskin tämä asetelma ja yhdyspinta lasten, nuorten, perheiden näkökulmasta huomioidaan koko tämän valmistelun ajan.
Sitten yksi puoli tätä yhteistä tietoperustaa on muun muassa, ja ihan keskeinen puoli on se, että ymmärrys siitä, että miten nämä kustannukset, mistä ne koostuu, miten voimavarat sit jatkossa käytetään, ja että päästäänkö tämmöiseen lapsibudjetointityyppiseen ajatteluun, että katsotaan näitä kokonaisuuksina riippumatta siitä, että onko kysymys kunnan tai maakunnan järjestämisvastuulla olevasta kokonaisuudesta. Ja tätäkin pyrittiin kysymään, ja tässäkin myöskin hyvää tarkoitusta on siihen, että kustannuksia tarkastellaan ja seurataan enemmän kokonaisuutena. Esimerkiksi Pohjois-Pohjanmaallahan tässä ollaan jo oltukin hyvin, hyvin pitkällä. No sitten oikeastaan näiden johtopäätösten ja esitysten niin kuin ehkä se yksi huomio tai aivan keskeinen lähtökohta on se, että ei ole olemassa mitään yksittäistä eikä useitakaan tämmöisiä hallinnointi- tai säädös- tai muita asioita, jotka hoitamalla voitaisiin todeta, että nämä yhdyspinnat on otettu haltuun ja tämä toimii tämä juttu, vaan että kyllä tämä oikeastaan kiteytyy tämmöiseen kolmeen teehen nämä johtopäätökset. Ensimmäinen on tahtotila, yhteinen tahto. Toinen on yhteinen tietoperusta ja kolmas on uudistuva yhteinen toimintakulttuuri. Et jos tämä tahdossa, tiedossa ja toimintakulttuurissa päästään eteenpäin, niin se kyllä mahdollistaa ja turvaa sen yhdyspinnan ja sen lapen lähtöisyyden niin kuin esillä pysymisen ja itse asiassa nykytilan paranemisen myöskin sitten jatkossa. Et tämä on ehkä isoin johtopäätös oikeastaan siitä, mihin me on tässä työssä tultu. Ja nyt sitten näiden esitysten tavallaan maali ja niin kuin yhdistävä tekijä on juuri se, että miten voidaan tukea sitä yhteistä tahtotilaa, miten voidaan edesauttaa yhteistä tietoperustaa ja ennen kaikkea millä keinoilla voidaan tukea sitä toimintakulttuurin muutosta, jotka kaikki kolme teitä sitten yhdessä turvaavat ja varmistavat tosiaan sitä lapelähtöisyyttä. Tämän tahdon osalta tullaan tietenkin kysymykseen ensimmäisenä siinä, että miten meillä tämä kansallinen tahtotila muodostuu, millä tavalla ministeriöt, muut toimijat toimivat yhteen Lapen kärkihankkeen jälkeisessä ajassa myöskin, mikä aika ei välttämättä ole kauhean kaukana näillä aikatauluilla, niin kuin tiedetään. Mitä sellaisia kansallisen lapsi, nuori, perhelähtöisen tahtotilan muodostamisen välineitä ja prosesseja ja tapoja meillä kansallisesti on? Niitä ei välttämättä ole hirveän paljon, jos alatte miettimään. Meillä on kyllä soteen liittyen ja maakuntien ohjaukseen liittyen tulee toimintamuotoja, mutta miten siinä on mukana muut olennaiset palvelut, sivistystoimen palvelut, opetuksessa, varhaiskasvatuksessa tai työllisyyden, kotouttamisen ynnä muut työelinkeinoministeriön vastuulla olevat kokonaisuudet. Eli me on jouduttu miettimään ja saatu miettiä tätä kansallisen tahtotilan asiaa ja tehdään siihen ehdotuksia, joka on sitten yksi niin kuin lähtökohta kuitenkin siihen, että miten tämä kunta-maakunta yhdyspinta ja siinä liittyvä yhteys voidaan hoitaa, joka tässä varsinaisessa fokuksessa on ollut. Ja siinä tietenkin silloin aivan avainkysymys on se, että millä tavalla kuntien ja maakuntien kesken sitten löydetään yhteiset niin kuin päätöksenteon muodot, tavat, foorumit siihen, että tämä lasten ja perheiden palvelut ja tarpeet, hyvinvointi ja hyvä arki niin kuin turvataan ja sitä edistetään yhtenäisin, yhdensuuntaisin toimin kuntien ja maakuntien toimesta. Ja siinä tullaan erilaisiin yhteistyömuotoihin, päätöksentekomalleihin, niitä koskeviin esityksiin, mitä me tässä on pyritty tekemään. Myöskin sitten ihan keskeinen, oikeastaan molemmissa, mutta ennen kaikkea siinä kunnan maakunnan arkisessa toiminnassa on se, että miten tämä osaaminen varmistetaan ja miten osaamista vahvistamalla voidaan niin kuin tätä toimintakulttuurin muutosta myöskin sitten jatkossa edistää. Sitten on käyty läpi myös monia, voisi sanoa, niin kuin erityispalveluita. Mä viittasinkin, että silloin kun asiat lapsella tai nuorella tai perheellä menee suurin piirtein, niin kuin, no vaarallista sanoa, kun tässä on ammattilaisia tupa täynnä, että eihän varmaan mitään normaalia olemassa, mutta sanotaan, että kun tämmöisen niin kuin erityistarpeiden ja erityisemmän tuen tarve on pienempi tai sitä ei ole ollenkaan, niin se on vielä niin kuin helpompi
kuvio. Mutta sitten kun tullaan vaikeampiin tilanteisiin, mielenterveyden tai fyysisten haasteiden, vammaisuuden tai tämän tyyppisten, tai sitten ääritilanteisiin, lähestytään lastensuojelutyyppisiä kysymyksiä, niin ne aiheuttaa aivan niin kuin omat vaikeuskertoimensa vielä tämän yhdyspinnan hoitamisen. Sen takia me on näitä tässä sitten myöskin pyritty käsittelemään hiukan tarkemmin. Sitten todella se, että tämä yhdyspinta on myös mahdollisuus, ja nimenomaan mahdollisuus. Tiedetään se, että usein uudet innovaatiot ja toimintamuodot ja mallit syntyy tämmöisillä rajapinnoilla. Tutkimustoiminnasta se on tiedettyä, tieteen alojen välillä tämmöistä törmäyttämistä, kun tehdään, niin siitä todennäköisemmin syntyy jotain uutta kuin siitä, että kaikki vaan pyörii omien professioiden ja tiedekuntiensa puitteissa. Niin tässä on niin kuin vähän sama, että tämä yhdyspinta voi luoda myös uuden tyyppisiä innovaatioita ja miten sitä voidaan sit vauhdittaa ja myöskin sitten niin, että voidaan levittää näitä parhaita hyviä käytäntöjä, niin on semmoinen näkökulma, mitä me on tässä pyritty osaltamme ottamaan sitten huomioon. Et tässä oikeastaan ollaan ja nyt sitten tietysti keskiviikon jälkeen, kun saadaan tämä raportti ja esitykset maailmalle, niin sitten tietenkin se työ vasta tässä alkaakin, että niin kuin mä viittasin siihen, että tässä on paljon kysymys siitä toimintakulttuurin muutoksen jatkamisesta ja voimistamisesta, mitä tekin täällä muun muassa näiden lapepäivien aikana osaltanne teette. Se on siis aivan keskeinen asia myöskin tämän toimeenpanon kannalta. Ja sitten se kysymys, että millä tavalla maakuntien valmistelussa, myös sitten nimenomaan kuntien roolin uudistamisessa ja tässä yhdyspintatyössä, mitä tässä valmistelussa tehdään, että miten siinä sitten onnistutaan näitä esityksiä toivottavasti hyödyntää, niin pääsemään eteenpäin, niin se tietysti ratkaisee sitten tämän vaikuttavuuden ja tämän onnistumisen. Että ei ole yhtä päivää eikä aikaa, milloin voidaan sanoa, että yhdyspinnat on otettu haltuun, vaan että tämä on, niin kuin, tämä on pitkä jatkuva työ, mutta olennaista, että saadaan tämän tahtotilan, tietoperustan ja toimintakulttuurin osalta niin tämä suunta yhteiseksi. Puheenjohtaja, tässä oikeastaan se, mitä ajattelin sanoa. Kiitos. Kiitoksia. Kiitoksia paljon Timolle. Timo jäi sanomatta, on Kuntaliiton varatoimitusjohtaja ja siinä ominaisuudessa ollut tässä tehtävässä. Tavallaan tämä kunta-maakunta-työpari tulee tässä Lape-työssä varmasti tämän vuoden aikana hyvinkin paljon esille. Mutta voidaan joku kysymys ottaa, jos teillä on mielessä liittyen tähän. Tietysti me ollaan nyt sillä vähän niin kuin hilkulla, että keskiviikkona tosiaan tämä koko työ julkistetaan. Ja tuolla olikin teille jaossa, että tätä infoa, jossa tämä selvitystyö luovutetaan ministeri Saarikolle ja Grahn-Laasoselle keskiviikkona kello 12.30, niin sitä voi seurata suorana lähetyksenä verkosta. Mutta toisin kuin tässä on sanottu, niin se ei ole sillä avoin tilaisuus, että sinne voisi tulla ihan niin kuin tavallaan, se ei ole avoimet ovet, koska se tila ei mahdollista sitä, eikä se tilaisuuden luonne, että siinä mielessä hyvä tästä noterata, että, mutta verkosta. Onko tähän liittyen kysymyksiä, mietteitä, näkökulmia? Ei näytä olevan, mutta että kiitämme Lape yhteisön puolesta Timoa, joka on täällä selvityshenkilöiden edustajana. Ja minusta, milloin sä, Timo, tulitkaan tähän Lape-asiaan niin kuin vihkiytyneeksi? Oliko se viime syksynä? Mehän aloitettiin tämä työ käytännössä elokuussa. Taisi toimeksianto olla silloin kesäkuussa, mutta sitten olemme elokuussa käytännössä. Joo, ja tässä niin kuin myötä niin Timohan on ihan vihkiytynyt tähän Lape-asiaan ihan täydellisesti, että on tosi hyvä Lape-lähettiläs, että kiitos sulle siitä. Ja myöskin selvityshenkilöt oli noteranneet, että tavallaan tämä Lape-ajattelutapa on niin kuin saanut sellaista kantavuutta, että niin kuin tunnistetaan se tämmöisenä toimintakulttuuri- ja lapsi- ja perhelähtöisyyden niin kuin, tavallaan dynaamona. Kiitoksia ja hyvää jatkoa. No, sitten seuraavana Iira Custodio UNICEFista. On ollut Lape-työn ja monen useammankin maakunnan apuna maakunnan hallinnon lapsen oikeus
perustaisuus kehittämistyössä, mikä myöskin liittyy tähän toimintakulttuuriasiaan ja kunnan ja maakunnan yhdyspintaan. Ja Iira, varmaan sä kerrot, että millä tavalla olette tätä työtä vieneet eteenpäin. Ja huomenna myös tästä lapsiystävällinen maakuntanäkökulmastahan on sitten työpaja, ja se on huomenna iltapäivällä, eli 12.15 alkaen. Että aamupäivällä on kaikkien mahdollista seurata sitä monitoimijainen arviointityöpajaa, jossa on maakuntien esimerkkejä. Mutta tätä teemaa voi sitten huomenna jatkaa. Ole hyvä.